nyt. Joo, eli tää päivä tai ilta on ollut niin keskittynyt silloin tehtäviin. Vähän tämmöistä niin valmennustyyppistä otetta ollut meillä tässä. Ja nyt sitten haluan kertoa vielä tästä vähän niin tästä laajemmasta kuviosta, minkä tässä on mahdollisuus toteuttaa. Eli se liittyy yleisemminkin koulutuksiin, valmennuksiin. Niin mulla on teille ensinnäkin pari sellaista kysymystä, mihin voitte sitten viittaamalla sitten osoittaa, että mitä mieltä olette. Eli ensimmäinen kysymys on se, että en tiedä tuleeko toista, mutta tarvitaanko teidän mielestä Suomeen uusi koulutusjärjestelmä? Aika moni on sitä mieltä. Okei, hyvä. Ollaan siis samalla sivulla. Nimittäin tässä pari viikkoa sitten mä olin itse tekemässä oman sielun tehtävän unelmapiiriä. Siinä mun tehtäväksi nousi olla luomassa tai kutsumassa koolle tällaista, sen työn nimi on tämmöinen Uuden maailman akatemia, siis on työnimi, jonka on tarkoitus nimenomaan olla tavallaan se uusi koulutusjärjestelmä Suomessa. Mutta se koulutusjärjestelmäkin on oikeastaan vanhan maailman kieltä, että parempi olisi puhua vaikka kasvualustasta. Eli tuodaan meidän nämä osaajat yhteen, koulutusalan osaajat yhteen ja palvelut. Ja me ei tarvitse luoda mitään sellaista järjestelmää, missä ylhäältä alaspäin käskytään asioita ja hallitaan ihmisen niin kuin nykyjärjestelmässä tehdään, vaan me voidaan luoda tämmöinen täysin niin kuin orgaaninen verkosto, koulutusverkosto, joka toimii yhteisönä sille, että me tai ne, joiden silloin tehtävänä on kouluttaa tai tukea tai valmentaa muita, niin tarjoaa sitä osaamista ja työpanostaa sitä muiden hyväksi. Ja sitten taas ne, jotka haluaa jotakin oppia, niin sitten osallistuu näihin valmennuksiin tai koulutuksiin. Ja tosiaan niin 3 viikon päästä, 21. päivä toukokuuta, ollaan järjestämässä Pyhtään yhteisön tilaajassa Stockforsissa tämmöinen työpajapäivä tämän asian tiimoilta. Eli jos kiinnostaa olla mukana luomassa tätä Uuden maailman akatemiaa ihan perustasta lähtien, niin nyt on se vaihe, että kannattaa lähteä siihen heti alusta alkaen mukaan. Ja mitäs muuta sitten? Eli mä vaan niin tiedän, mikä mun tämänhetkinen silloin tehtävä on, mutta mä en tiedä, mitä se käytännössä tarkoittaa, vaan kutsumassa ihmisiä tähän mukaan. Ja yhdessä me sitten lähdetään luomaan tätä koko juttua. Ja sillä tavalla, koska mä koen, että koulutus on yksi kuitenkin tärkeä osa sitä, että ihmiset pääsee siirtymään siihen uuteen maailmaan. Erityisesti aikuiset, lapsethan monet on jo syntyy suoraan siihen korkeampaan tietoisuuteen, mutta aikuiset, vanhemmat aikuiset varsinkin tarvitsee sitä tukea siihen poisoppimiseen, että on sitä tilaa uudelleen. Että miltäs tämmönen kuulostaisi? Kuinka moni olisi tulossa mukaan siihen kokoukseen 3 viikon päästä?
Milloin se oli? 3 viikon päästä 21. toukokuuta sunnuntai Pyhtäällä. Mä pistän kyllä vielä tiedotteen tulemaan, mutta näin ennakkotietoa nyt tässä kaikille, että 3 viikon päästä mahdollisuus, että lähtee rakentamaan sitä puolta. Ainakin muutama ihminen näyttää olevan kiinnostunut, mutta joo. Joo, se on aina hankala toi. Mulle taas on niin ainoa viikonloppu, joka sopii toukokuussa. Mutta siis siihen voi kyllä osallistua siihen myöskin Zoomin kautta tai muuten tälleen etäyhteydellä, ettei ihan välttämättä tuolla paikalla, mutta ainahan se on parempi, että pääsisi. Joo, että ei mulla muuta. Lähdetään viettää mahtava ilta. Kiitos.